Morjesta kaikille! Tänään olisi tarkoituksena harjoitella tekemään lehtiöitä. Ja tämä harjoitus me tullaan suorittamaan suorittamahan tällä Microsoftin Word-ohjelmalla. Ja suosittelen, että jos teette tämän harjoituksen, teette sen ihan tällä Wordin sovelluksella, ettekä käytä sitten tuota Officen nettiversioita, koska niistä ei nyt löydy kaikkia näitä toimintoja, mitä me tullaan käyttämään tässä. Ja tässä harjoituksessa me tullaan käymään ihan nämä perusjutut, ja näiden perusteiden avulla teidän tässä sitten pystyä tekemään tällaisia yksinkertaisia, mutta netta, hyvän näköisiä lehtiöitä, ihan minkä tarkoituksen haluat. Yes, mutta sitten pidemmittä puheitta aloitetaan tämä harjoitus. Eli mennään aivan ensimmäisenä tänne asettelu ja käännetään tämä meidän sivu täältä sitten vaakasuuntaan. Näin. Sitten otetaan vielä täällä, pysytään samassa paikassa ja valitaan täältä palstat ja sitten otetaan kolme. Nyt te näette, että tänne tuli tällaiset kolme tällaista palstaa ja nämä tulee toimimaan meillä vähän niin kuin tällaisina malliviivoina. Mutta nämä on aika suuret, nämä reunukset ja marginaalit, niin pistetään vielä vähän pienemmäksi tätä reunukset ja sitten valitaan täältä kapea. Noin, niin huomaatte, että ne meni pienemmäksi. Jos teillä ei näyttää, että tämä marginaali tai tämä viivain, niin sen te saatte täältä näytä. Ja täältä sitten valitset tämän viivaimen. Huomaatte kun painoin siitä, niin tuli tämä viivain tänne. Yes. Sitten tehdään että seuraavaksi painetaan täältä lisää ja valitaan tyhjä sivu. Nyt meillä on niin kuin kaksi sivua tässä. Eli kun tehdään niin tällainen kahdesti taitettava lehtiö, niin siinä pitää olla kummallakin puolella yleisesti ainakin sitä tekstiä ja materiaalia. Niin tämä on meidän se kansipuoli ja tämä tulee olemaan sitten se toinen puoli. Tehdään tähän nyt aivan ensimmäisenä se kansi. Eli pysytään täällä lisää ja sitten valitaan täältä kuvat. Ja te voitte valita, jos teillä on ihan omalla koneella jotain kuvia. Mutta jos teillä nyt ei ole tai jostain muusta syystä haluatte, niin valitkaa tästä online kuvat. Sitten te voitte hakea tästä nyt tai ihan mitä haluatte kuvaa. Laitan itse vaikka hirvi. Tuli ensimmäisenä mieleen. Ja täältä nyt tuloa sitten No, tuo on kyllä lehmä, mutta kuvia tulee sitten eläimestä, tai mitä nyt haittekaan. Kattokaa, että teillä on tähän nyt vain Creative Commons valittuna tästä, koska se nyt tekee sen, että se näyttää teille vain sellaisia, mitkä on vapaasti käytettäviä. Eli teidän ei tarvitse liikaa murehtia näistä tekijänoikeuksista sun muista. Koska jos te otatte tämän poikes, joo, täältä tulee nyt paljon enemmän kuvia, mutta teidän pitää nyt niihin sitten laittaa, kuka on kuvannut, missä on kuvattu ja melkein että millä kameralla on otettu. Niin turvallisempaa käyttää näitä. Toki näissäkin on omat tuota, juttunsa. Joissain kuvissa, joita täältä otetaan, tulee sellaisia ilmoituksia, joissa on linkki. Ja siitä linkistä kun mennään, niin se kertoo sitten, että miten sitä voi käyttää. Jos käytät tietenkin sitten omia kuvia, aivan itse ottamianne, niin niillähän te saatte tehdä ihan mitä haluatte. Mutta tässä on tällainen nyrkkisääntö. Yes, otetaan täältä nyt joku hyvän näköinen kuva. No tuossahan on hienon näköinen. Valitaan se. Ja tässä tulikin tällainen, että mikä kertoo tämän, että kuinka tätä kuvaa saa käyttää. Eli kun mennään tähän että päälle, ja pidetään kontrollia, niin huomaatte, että se muuttuu tällaiseksi sormeksi. Ja siitä kun painetaan, aukeaa verkkosivu. Ja täällä nyt sitten näytetään, mitä te saatte tehdä sillä. Eli saatte jakaa sitä ja sitten muokata sitä ihan miten haluatte. Tämä on aika tällainen yleinen, mitä nyt 99% näistä kuvista, mitä täällä on, on tällä lisenssillä. Tuota ei ole pakko pitää siinä. Voimme ottaa sen pois, kun me valitsemme tämän tekstin. Ja sitten huomaat että tässä on kaksi tällaista erilaista laatikkoa. Niin mennään tähän, että näkyy nämä neljä pistettä. Anteeksi, viivaa. Ja sitten, että ollaan tämän oikean laatikon päällä. Ja painetaan sitten näppäimistössä delete-nappulaa. Niin nyt se heitti sen poikes. Sitten painetaan tätä asetteluasetukset ja täältä me valitaan sitten tekstin päällä. Tai itse asiassa laitetaanpas tekstin alla. Ja nyt kun me painettiin tuo, niin nyt me voidaan liikutella ihan minkä halutaan tätä kuvaa tässä nyt ta sivulla, eikä se nyt jää jumiin mihinkään. Ja tehdään tästä nyt tämän meidän kansi. Eli tehdään vähän leveämmäksi. Ja huomaatte, että kun suurennan sitä, niin se antaa meille tällaisia apuviivoja, joiden mukaan se haluaa asettaminen että, äö, ei mentäisi esimerkiksi niin suuremmaksi kuin tämä tänne leveyssuuntaan. Nämä on aika hyviä, jos teillä on useita kuvia, niin se saatte netta laitettua netta kuvat suurin piirtein samoihin kohtiin aika helposti. Tehdään vielä vähän isommaksi. Näin. Ja nyt meillä on tässä meidän kansikuva. Sitten voitaisiin laittaa vielä niin kuin siihen vähän tekstiä. Ja tehdään tämä tekstin laittaminen menemällä tänne lisää ja sitten valitaan tätä tuota muodot. Ja sitten otetaan täältä tämä suorakulmio. Sitten lähdetään piirtämään tähän näin. Tällaista suorakulmiota. Ihan ö, painatte, menette mihin haluatte laittaa sen ja pidätte nyt hiiren vasenta painiketta pohjassa ja sitten alatte piirtämään. Ja jos ei se tule nyt aivan ensimmäisellä kerralla sellainen kuin haluatte, niin ei haittaa. Sitä voi niitä sitten niitä muokata ja tehdä minkälaiseksi ihan tuonkin jälkeen. Ja sitten me pistää tähän vähän tekstiä. Mutta vaikka me nyt kuinka nyt yritetään painella, niin ei tule mitään. Ja se me saadaan korjattua sillä, me painetaan tässä niin laatikon päällä hiiren oikeaa painiketta ja sitten lisää tekstiä. Ja nyt huomaatte, voidaan kirjoittaa tähän ihan mitä halutaan. Ja sitten te voitte myös muokata tätä tekstiä ihan niin kuin haluatte. Eli niin kuin normaalisti, että jotakin dokumentteja jos tekisitte, niin maalaatte sen. Mennään tänne aloitus. Ja täältä sitten voi kokoa muokata ja laittaa vaikka paksummaksia alle tämä viivan sinne alle tai ihan mitä haluatte tehdä. Se toimii aivan niinkun normaalisti. Siihen voi myös, jos haluaa, niin, tai voi laittaa vaikka ääriviivan tai sitten ihan tekstiähän voi nyt väriä muokata täältä. Pistetään sinne vaikka valkoinen ja sitten laitetaan siihen vielä ääriviiva. ja Ääriviivahan me saadaan, kun mennään tähän nyt teksti Tekstitehosteet. Ja täällä sitten ääriviiva. Ja valitahan täältä nyt väri. Musta. Niin näette siihen tuli ääriviiva sitten. Ja näyttää ihan hyvältä. Sitten. Tehdään toinen tähän näin tällainen öö, muoto. Pistetään siihen vaikka tällainen pitkä suorakulmio. Ja sitten voidaan tuota painaa tänne taas, että laitetaan teksti. Ja sitten, että pystyttäisiin laittamaan tekstiä. Mutta mä en halua nyt, että sen laittaa tähän, niin että aivan keskelle aloittaa. Vaan mä haluan, että se aloittaa täältä näin. Ja sen saa saadaan toteutettua. Mennään tänne ensin, ennen kuin painetaan mitään tähän tähän muodon reunaan, niin että teille on tällainen neljähän osoittavainen nuoli. Sitten me painetaan niitä hiiren oikeaan painiketta ja täältä valitaan Muotoille muotoa. Täältä sitten me mennään tekstiasetukset ja sitten tasettelu ja ominaisuudet. Ja täältä sitten valitaan tämä pystytasaus ja pistetään se yläreunaan. Niin nyt Huomaatte, kun painan tänne, tai hiiren vasemmalla painikkeella, se on muuttunut tänne tai ylös. Ja se, että millä me saadaan se tänne, on, että mennään tänne aloitus ja sitten tämä tasaus vasemmalle. Niin nyt, huomaatte, kun alan kirjoittamaan, niin se menee tässä, niin oikeasta paikasta. Mutta sitten, että mitä jos teillä olisikin nyt, että tämä teksti olisi paljon lyhyempi kuin mitä tämä teidän boksi on. Ja te ette välttämättä nyt sitä sitten, että se on näin pitkä. No, te voitte nyt laittaa sen, että tämä laatikko liikkuu tämän tekstin mukana. Se toimii sillä lailla, että mennään takaisin tänne että muotoille muotoa ja sitten että mennään tänne muotoasetukset. Eli oltiin aluksi tässä tekstin asetuksien muokkaamisessa, mutta nyt mennään sitten tänne laatikon muokkaukseen. Täältä me sitten valitaan taas tämä asettelu ja ominaisuudet, ja sitten valitaan sovita muoto koko tekstin kokoiseksi. Niin nyt kun me painettiin tästä, niin nyt se liikkuu tämä pak boksin koko ihan tämän tekstin mukana. Jos taas te haluatte manuaalisesti sen tehdä, niin taas painetaan tuosta, niin se tuloa taas tällaiseksi. Ihan oman preferenssin mukaan. Sitten voi taas laittaa yksi kuva taas tänne, että lisää. Pistetään tänne vaikka maatila. Ja tuosta valitaan tuommoinen. Ja nyt kun oltiin tässä Boxissa, niin huomaatte, että kun lisättiin kuva, niin se lisäsi tähän nyt ta laatikon sisään. Tähän laatikon sisään me ei voida nyt ta muokata tätä asettelua, niin kuin tässä nyt toisessa kuvassa pystytään. Tälle ei pysty periaatteessa tehdä mitään muuta kuin, että sen saa nyt laittaa, että mistä se täällä tekstissä alkaa, mutta niin sitä ei pysty laittaa sillä lailla, että se esimerkiksi nyt ta olisi tämän tekstin ympyrä ympyröimä, tai muuten siinä tekstin päällä tai alla. Mutta toki sitä voi nyt vähän huijata sitten, mutta se on sitten asia erikseen. No sitten, että jos me halutaan nyt saada se tähän näin, tai vaikka tähän näin, niin me ei saada sitä nyt tällä lailla menemään sinne millään. Tämä se saadaan sillä, että me painetaan tästä kuvasta, pidetään pohjassa hiiren vasemmalla painikkeella ja viedään se tähän näin. Nyt te näette, että se antaa meille tänne näin tämä asetteluasetukset. Ja täältä sitten pistetään tämä, että se on tekstin päällä. Ja nyt me voidaan viedä se tähän näin. Pistetään se vaikka tuohon. Ja sitten vielä pienennetään tätä vielä, vielä vähän matkaa. Noin. Ja tällä lailla sitten, että te pystytte, että jos te haluaisitte vaikka sen kuvan tänne ja pitää sen vähän pienempänä tietenkin, niin pystytte vähän huijaamaan sitä. Mutta muuten te ette saa tähän, että mihinkä haluatte tätä kuvaa tässä tekstilaatikossa. Ja tälle kuvallekin sitten voi, että sitä voi muotoilla vähän haluamansa laiseksi. Ja se onnistuu, kun mennään tänne muotoille. Ja tietenkin meillä pitää olla ensin tämä kuva valittuna, ennen kuin päästään tänne. Ja täältä voi laittaa esimerkiksi kehy, kehyksiä tälle kuvalle. Pistetään tähän nyt joku joku hyvän näköinen. Vaikka tuollaan tuon näköinen. Ja sitten sille kuvalle voi reunuksiakin että niiden väriä muuttaa. tähän vaikka tuollaan harmaa nyt siihen. Ja sille voi myös muotoilla täältä muotoille muotoa, mikä täällä meillä on tällä oikealla. Sille voi laittaa varjostuksia, heijastuksia, hehkuja, jne, jne. Ja täällä teillä on sitten myös tällaisia esiasetuksia. Ja nämä toimii yleisesti aika hyvin, mutta jos te haluatte oikein tekniseksi ruveta, niin voi sitten näillä manuaalisesti ruveta vääntämään sitä. Ja nämä nenttää muodonmuotoilut, nämä toimii myös tähän nenttää tekstilaatikkoon, Ihan samalla lailla niin kuin tähän että kuvaan. Eli kaik, kaikkia tällaista että elementtejä pystyy nyt muokata täällä. Jep. Ja sitten tehdään vielä yksi tänne tällainen muoto. Tehdään tänne saa sillä suorakulmiolla. Ja tehdään tällainen aika iso. Ja sitten lisätään teksti. Ja tehdään siihen tekstiasetuksista tämä pystytasaus yläreunahan ja vasempaan tasaus. Ja nyt tulen nyt kirjoittamaan tänne ihan vaan jotain näin. Ja sitten teen vähän isommaksi sen. Ja nyt en sitten tykkääkään enää, että tämä on tällainen näkyvä laatikko. Niin sille voidaan tehdä, että se laatikko pysyy tässä näin, mutta se ei näy, eli se on läpinäkyvä. Se hoituu täältä muotoille, sitten mennään täältä ja näin. Niin nyt huomaatte... Se laatikko on tässä vielä ja voin liikuttaa sitä tekstiä ja kaikkia, mutta se itse laatikko on aivan lähinäkyvä. Ja tälläkin voi sitten leikkiä, että jos haluaa ja kokeilla. Täältä samasta myös muotoilusta voidaan käydä muokkaamassa tämän laatikon väri. Eli mennään taas tänne muotoille ja täältä ja voidaan laittaa sille sitten joku eri väri tälle meidän laatikolle. Sitten tehdään vielä yksi juttu. Muutetaan tämä meidän laatikon tai sivun väri Ja se me onnistutaan tekemään, kun mennään rakenne ja sitten sivun väri. Ja täältä me saadaan sitten laitettua sille joku toinen väri. Esimerkiksi pannaan nyt tällainen vihreä. Ja nyt huomaatte, että meidän kaikki sivut muuttuivat tämän väriseksi. Ja näillä sitten tosiaan voi antaa vähän tällaista vivahdetta näihin lehtiöihin. Sitten ihan nenttä vihoviimeinen asia, mikä tässä tänään harjoitellaan, on, että kun te olette saaneet nämä valmiiksi, eli laittaneet tänne molemmille sivuille haluamanne tekstit ja kuvat sun muut, niin miten te sitten tulostatte tämän, että se tulisi sellaisiksi kaksipuoliseksi? Se hoituu, kun mennään tänne tiedosto, tulosta ja täältä sitten tulosta molemmille puolille. Eli täällä on niin tulosta yksipuolisena vakiona ja valitaan tästä tulosta molemmille puolille. Niin nyt, kun se tulostaa sen, niin se tulostaa niin, että tämä tulee toiselle puolelle ja tämä toinen, mikä minulla jäi tyhjäksi, tulee sitten toiselle puolelle. Tämä on nyt tällainen aika kankia ja huonon näköinen mutta tässä tulee nyt teille nämä perusasiat selviksi. Ja näiden avulla te pystytte esimerkiksi tehdä tällaisen. Ei mikään kaikista hienoin, mutta aivan käypäinen tai esimerkiksi juuri markkinoiden tai jonkun muun tapahtuman tällaiskin lehtiöksi. Toivon, että viihdyitte seurassani ja opitte jotain uutta. Ja Tämä olisi sitten minun osaltani tässä. Se olisi moi.